Tervehdys Jyrki. Antti sanoi aamulla ja puhuu aika hyvin puheenvuorossa siitä, että tämmöinen tuskan jakaminen, mutta myös se, että saa verkostojen kautta kollegiaalista tukea, että se on tosi tärkeää. Ja mun ymmärtääkseni Rexit mentoroi toimii tämän teeman parissa, niin haluaisitko lyhyesti kertoa, mitä kaikkea te teette? Joo, se oli varsin ansiokas avauspuheenvuoro. Joo, me toimitaan peruskoulussa, myöskin lukioissa on toimittu nyt ja myöskin varhaiskasvatuksessa. Me toimitaan sen johdon tukena. Koetaan itsemme rinnallakulkijoiksi ja puhutaan tällä hetkellä meidän prosessit, me huomataan, että ne pakkaa venymään, koska tarve on suuri. Puhutaan tällä hetkellä vuoden hankkeista ja sitten sen vuoden päätettyä, niin katsotaan sitten, että miten jatketaan. Itse asiassa kaikki prosessit, mitkä esimerkiksi mulla on ollut, niin ne ei oikeastaan koskaan ole päättynyt. Mä oon jäänyt tavallaan niiden yksiköiden mentoriksi, joka tavallaan piipahdan aina silloin tällöin vähän haistelen, että miten siellä menee. Mutta tavataan 3-4 viikon välein johto. Tänä päivänä aika paljon, ei pelkästään rehtori, vaan apulaisrehtorit ja apulaisrehtorit. Ollaan johtoryhmätyöskentelyssä mukana, mutta sitten todellakin kuullaan sitä henkilöstöä, koska helpostikin lähestyttävä rehtori ei kuitenkaan aina ole niin helposti lähestyttävä. Eli kuullaan, mitä se henkilöstö kokee ja ollaan tosiaan sen koulun arjessa tosi paljon. Mullakin on tapana niin kuin olla ihan luokissa, oppitunneilla, seurata opetusta. Ja sitten meillä on mahdollisuus myöskin toimia niin kuin työnohjaajana, kun me huomataan, että ihan pedagogiikassa pyritään auttamaan henkilöstöä, kun rehtorilla välttämättä ei ole siihen aikaa, mutta me vältetään johtamista, että me ollaan vain johdon tukena. Joo, ja tuo on hyvin ymmärrettävää. Mä itse toiminut niin kuin yrityselämässä niin kuin mentorin roolissa usein. Mä oon huomannut sen, että omalla tavallaan se, että sä oot irti siitä arjen kontekstista, mutta sun pitää ymmärtää, että sä pystyt ehkä paremmin aktoreita, kohteita, tiimejä tukemaan, jos sulla on kuitenkin selkeä näkemys, että mitkä asiat siellä niin vaikuttaa. Mutta sitten mä oon myös huomannut sen, että on tosi tärkeää se, että sä pääset, ne voi olla yllätyksellisiä. Tuleeko usein, niin kun, voisi sanoa näin, että me helposti ajatellaan, että pedagogia tai tiimimallit, tai että ne on jotain tällaisia aika operatiivisia asioita. Mennäänkö ihan hyvinvointiin, jaksamiseen, uneen? Mennään totta kai. Kyllä eilenkin. Voi sen verran voin kai sanoa, että kävin sitä keskustelua yhden rehtorin kanssa, niin kyllä mä niin tällaisia kysymyksiä, että mikä sut tekee onnelliseksi ja mistä olet ylpeä. Ja ihan puhuttiin myöskin siitä, että kun sähköauto itsellä on, niin se jarruttaessa näyttää aina semmoista pientä latausta, mutta sehän ei mihinkään riitä sähköautossa, mutta ei se niin kuin riitä ihmiselläkään ne pienet tauot siellä tai rehtorillakaan, että miten sä niin kuin lataat akkuja ja tämän tyyppisiä asioita ja mistä se ihmisen kokonaisuus niin otetaan huomioon. Joo. Saa nähdä, miten pitkällä menee vielä ajassa, kun mä itse uskon siihen, mä itse käytän tosi paljon niin kuin dataa oman hyvinvoinnin mittaamisena. Ja mä oon nykyään siirtynyt jopa semmoiseen toimintamalliin, että jos mä oon nukkunut huonosti, jos mä tiedän, että mulla on niin kuin, on stressaantunut, niin mä saatan jopa siirtää palavereita ja sanoa, että mä en pysty tässä parhain. Ja sanon sen avoimesti ilman, että mä ikään kuin vyörytän sitä toisten ikään kuin sluibailen, vaan ihan oikeasti sanon, että mä luulen, että me päästään parempaan lopputulemaan, jos on niin kuin kartalla. Niin luuletko, että datasta on hyötyä myös? Niin kuin? No varmaan niin kuin sitä, että niin kuin, mikä helpottaisi niin kuin sen esimerkiksi työajan seurantaa. Että tällä hetkellä on niin kuin vaan lasketaan niin kuin tunteja ja näin, mutta olisi mielenkiintoista niin kuin päästä seuraamaan sitä, että mihin se aika on mennyt ja miten sä oot käyttänyt. Että ihmiset löytäisi sen ja tiedostaisi sen, että ne tehokkaat tunnit päivässä ja ne vähemmän tehokkaat ja sitten sen mukaan pystyisi niin kuin sitä työtä niin kuin jaksottamaan. Aivan. Joo, ja mun mielestä ajan käyttö kertoo aika hyvin meidän arvoista, eli siinä mielessä tosi tärkeä näkökulma. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Tämä oli hienoa.